Automatisoidun pinnan alla kytee turhautumista ja pelkoa, jota useimman meistä joutuu sietää päivittäin. Kylmien faktojen ryöpytyksessä jokin menee lopulta puhki. Pitäis olla aika selvää, että ei voi jatkuu näin. Ja mä katson kuin kaiken ulkopuolelta, minne se häviää. Kaikki se valo, jota me emme näe. Ja säkin oot vaan koko yllä, tuo jo tajunnut sun kännykkää. Ja mä en sais sanoa, et se on todella ärsyttävää. Se on ajan henki. Ajan henki. Olen koko päivän yrittänyt tehdä jotain järkevää, mut kaikki vaan venyy ja paukkuu, mitään ei käteen jää. Katselen noita kauniita kasvoja, jotka vaan tuijottaa tyhjää. Jaatako? Näinkö? Mitäs menee? Näinkö me mennään meidän vähän tunnit? Käytetään jotenkin noin. Katson kun kaiken ulkopuolella. Teillä on toinen tehtävä. Silloin kun vitu dementikko laulaja ei muista oman biisin sanoa, niin teidän täytyy auttaa. Ja mä katson kun kaiken ulkopuolelta. Mun pitää katsoa sua vaan, sit menee hyvin. Häviää kaikki se valo, jota me emme näe. Säkin oot vaan koko illan tuijottanut sun kännykkää. Ja mä en sais sanoa, se on todella ärsyttävää. Se on ajan henki. Ajan henki. Radiosta tulee nuoret sankarit, mut nyt se laulaa joku muu. Ja mä mietin kuinka nopeasti kaikki tapahtuu. Tän takia on ihanaa soittaa mun omalle perheelle.